Кодира на нлоги мезет нимене тие до конференции карелан пиали на спиетих яках тесто стокердо. Сен рода оли ярестето и рисяк целоис. Пастих ойги вуксен валвандас, культуру опастос, саго социалу хисториан кюзюмюксис. Kotiseutuluennot ovat vetäneet kansallisen kirjastoon yllättävän hyvin väkeä. Siihen otti osaa tutkijoita ja tiedemiehiä, asiantuntijoita, tohtorikoulutettuja, yläasteen opiskelijoita ja kotiseututkijoita. Ohjelma sisälsi täysistuntoja ja ryhmäkokouksia. Työ jaettiin muutamaan eri alaryhmään, joissa käsiteltiin oikeusjärjestelmän historiaa ja oikeusjärjestelmän turvaamista ja suojelua. Erään alaryhmän tutkimuskohteena olivat kulttuurin vaikutukset yhteiskunnan harmoniseen kehitykseen. Tutkijat selostivat tutkimusraporteissaan kirjastojen roolista nuorison oikeustieteellisessä koulutuksessa ja kasvatuksessa, television kehityksestä Karjalassa, Kontopohjan keskuskirjaston alkuvaiheista ja historiasta sekä Karjalan 1930-luvun säveltäiteestä. Ortio Stepanovin säätiön ja Haikolan etnokulttuurikeskuksen toimihenkilöt Mihkali ja Olga Stepanovit valmistivat esityksen, jonka aiheena oli Karjalan kansankirjailija Jaakko Rugojevin henkilökohteisten kalentereiden tutkimus. He tutkivat 16 päivyriä vuodesta 1955 vuoteen 1973. Yhteensä noin 10 000 muistiinpanoja, ajatuksia ja tunteita sisältävää sivua niin suomen kuin venäjän kielellä. Työ on vienyt reilut 2 kuukautta ja Stepanovien mukaan oli sekä vaikea että samalla helppo, koska he tunsivat useat henkilöt ja monet tapahtumat, joista kalentereissa oli mainittu. Osa oli niistä kirjoitettu hyvin, hänelle oli rauha varma, hyvä mieli. Hän kirjoitti niin, että sitä oli lukea oikein helposti. No siellä oli semmoista, että hän ihan näin pani, että no, ei ollut aikaa, voit olla hän ei istunut, kun seisoi ja pani semmoiset, ja pani. Mitä hänelle oli käsin alla, oliko se kynä, millainen väri oli. Yhdet sanat pielä pani heti toiseen, että semmoista oli oikein paljon. Ja me olemme vain alussa tätä tutkimusta, näitä kalenteria, koska se on no, semmoinen valtava määrä niitä tietoja, mitä siinä oli kirjoitettu tässä päiväkalenterissa. Haikolan etnokulttuurikeskus osallistuu Jaakko Rugojevin 100-vuotisjuhlan viettämiseen ja osa pöytäkalentereista löytää oman paikkansa kansankirjailijalle omistetussa näyttelyssä.